Hyvä! Siinä se nyt on. Joulu tuli meikälle vähän etukäteen. Ei ole mikään CD on. CD on mainos. Mutta CD on ei ole ainoa, mistä tää saa. Ah. Siinä se nyt on. Huu. Sami hehkutuksien takia niin piti kyllä silloin viime podcastin aikana tilata. Ai. Siinä se on. Mä luotan Samin maku. Ja muutenkin toi pikkasi alko toi Zelda hammasta kolottaa ja muutenkin kun tiedätte, että Link to the Past on yksi kaikki aikojen parhaat pelejä mun mielestä, niin tässä se on. Oho. Jumakauta. Ja samalla kun kävin postissa, niin totta kai laturi, koska mulla ei ole entistä DS tai DSiitä tai 3DS:ää. 3DS XL:stä tai 3DS:ssähän ei tule laturia mukana, mutta onneksi tää on edullinen. Muu. Siitä joululahja CD-onissa ja sitten myös kiitos meidän Psyjain, niin se sanoi, että GameStopissa vielä löytyy tätä bundleen, jos halu tätä upeata kuosia. Ah, ei muut. Tiedän ainakin, mitä täällä tehdään joulupyhät.